Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä Toni Alaranta, ulkopoliittisen instituutin tutkija taas. Haastateltiin tästä Turkin monimutkaisesta vaikuttavalta. Vaikuttaa monimutkaiselta, että jos Turkki aloittaa sinne eteläosiinsa, niin kuin on luvannut tämmöisiä hyökkäyksiä näitä kurdeja ja budistanin puolueita vastaan. Mutta se, mitä tämä Toni Al anteeksi vielä mä katson sen nimi. Toni Alaranta, niin ei käsittele ollenkaan, taaskaan, ei mitään Kiinan suhteita, mikä on Kiinan kuvio tässä hommassa. Ja siis sitä, että siinä Venäjä saa vedettyä joukkoja sinne Ukrainaan. Olisiko tässä joku pieni suunnitelma? Olisiko Venäjä ja Turkki vähän suunnitellutkin näitä hommia? Mikä se olisi? Että Venäjä saa vedettyä niitä joukkoja. Ei se Venäjään varmaan häittää sinänsä, jos turkki vähän laajentaa sitä aluetta. Ja sitten se, että on se kumma, että on alaranta eikä kukaan tunnu noissa medioissa niin kuin ymmärtävän sitä, että mistä nämä kaikki ongelmat johtuu. Ne johtuu siitä, että jossakin on heikko johtaja. Jos länellä on heikko johtaja, niin kaikkihan tulee siinä. Sitten hakemaan omaa osuuttaan. Sehän on niin kuin maailman itsestään selvin asia. Jos on heikko johtaja, niin silloin kaikki, jotka haluaa rahastaa, ne rahastaa ja tekee mitä ikinä huvittaa. Sehän on ihan, ihan, ihan tuota maailman sivun ollut, että näin tapahtuu. Joi Biden ei kykene johtamaan, hän ei kykene päättämään, hän ei kykene suunnittelemaan. Hän kykenee vaan pakenemaan, niin kuin Afganistanistakin. Niin totta kai, kun kissa puuttuu, niin heidät pöydälle. Totta kai Turkki nyt voi tehdä mitä haluaa. Ei Joe Biden pysty näköjään mitään neuvottelemaan. Hänellä ei tunnu olevan mihinkään suunnitelmaa, ei sisäpolitiikassa, ei ulkopolitiikassa. Eli tämä on ihan järkyttävää. Ja tämä Tonia Alarantakin on niin kuin mukaan keisarin uudet vaatteet, ei niin kuin mitenkään muka tajua sitä. Er, don, er, erdogan, et tuota niin, nähdään vaan semmosena, Erdogan nähdään semmosena pahiksena, joka varmasti onkin. Mutta eihän nyt ole kysymys, Putinkin on pahis, tässä on pahiksia vaikka kuinka paljon. Mörköjä on monenlaisia. Mutta eihän ne möröt, pahikset, hiiret pääsisi syppimään, jos Amerikassa olisi oikea sellainen presidentti, joka pystyy hoitamaan ja johtamaan länttä. Eihän ne nyt pentagonissa oikeastaan, ne kenraalit, ne voi tehdä sotatoimenpiteitä, mutta ei ne voi hoitaa politiikkaa ja suhteita Turkkiin ja, ja Venäjään ja niin edespäin. Eli tässä on niin semmoiset ainekset kaikella tavalla huonoon ratkaisuun. Siis sehän oli ennakoitavissa. Kaikki on odottanut, niin Kiina, Venäjä, Turkki, kaikki Pohjois-Korea, Iran, Venezuela, kaikki maailman diktatuurit on odottanut sitä, että Amerikkaan tulisi heikko presidentti. Ja nyt siellä on. Niin miten me voimme, mitä ihmeen, eihän siinä ole mitään ihmeellistä, että kaikki alkaa mennä ihan sekaisin. Siellä on Pohjois-Korealla jo ties minkälaisia ohjuksia rakennettu ja, ja pystyy iskemään jo Yhdysvaltoihin. Kiina ja Taivan ja saa joka puolella valtaa ja, ja Yhdysvallat vaan heikkenee ja on epäselvää. Ei saa aseitakaan, vaikka on tuommoiset määrät niin oikein toimitettua sinne ihan rintamille. Ukraina uhkaa jäädä jollain lailla vain puheiden tasolle, Koko, koko hommasta puuttuu semmoinen johto. Länsi tarvitsee johtajan. Yhdysvaltain presidentin on kyettävä johtamaan länttä ja olemaan vastapaino näille muille valloille ja niiden voimille. Eli ei se nyt ole ihme, tästä tulee varmaan sellainen sekahedelmäsoppa soppa kuin ikinä voi olla. Ja Suomi ja Ruotsi on nyt sitten pantu tähän hommaan mukaan. Mutta kukaan näistä medioista ei voi sanoa, että hei, Yhdysvaltain, se olisi republikaanin presidentti ja hän toimisi tällä tavalla. Tietääkseni kukaan republikaanin presidentti ei ole kyllä näin toiminut, koska he ovat yleensä olleet sitä mieltä, että, että on oltava ja pidettävä langat käsissä. Mutta tämä Joe Bidenin hallinto on jatkuvassa kaauksessa ja se johtaa koko maailman jatkuvaan kaaukseen. Ja Tällainen tilanne meillä on, ja turha sitä on kiistää. Ja ajatelkaa, että meillä on ulkopoliittista instituuttia ja ties mitä, ja sieltä kuunnellaan näitä, jotka puhuvat päätöntä juttua. Totta kai er er Erdogan ja Mone Putinit ja kaikista löytyy näitä negatiivisia asioita ja mitä kaikkea. Mutta eihän sillä olisi mitään merkitystä, jos Amerikassa olisi presidentti, joka kykenisi johtamaan. Se on ainut supervalta vielä. Ja tämmöisestähän siinä on kysymys. Onko Amerikka enää suuri ollenkaan? Amerikka on nyt ihan pohja noterauksessa niin sisä- kuin ulkopolitiikassa. Katsotaan, mitä siinä sitten tulee. Ja jos on suinkin mahdollista, niin. Hei, keskustellaan yhdessä näistä asioista ja suunnitellaan sitä yhdessä, että miten näitä asioita voisi ratkaista. Tämä on aika tärkeitä asioita ja jos haluat pohtia minun kanssani, niin tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Sitten minä peukutan peukuta tätä, jos tykkäsit kanavasta, minä peukutan teitä ja mennään eteenpäin. Kaikkea hyvää teille. Kiitos, hei!